Näkö ei Päivää Toni. Yritän kutsua tähän liveen Kinnunen motorsporttia, mutta ei onnistunut kutsua sitä motorsporttia, niin kokeillaan sitten kutsua Saku. Joo, onpas erikoinen. Ei, kyllä se täältä löytää kaikki muut, mutta... Tämäpä mielenkiintoinen probleema ratkaistavaksi. Tuolta. Pystyisikö mä tuolta? Kokeillaanpa näin. Ei, nyt! No niin. Nyt näyttää hyvältä. Jes. Pikku paniikki, koska ei löytynyt Kinnunen motorsporttia tuolta live-valikosta, että lisää live, niin ei millään. Sitten mä laitoin sulle henkilökohtaisen Sakulle, mutta sitten kuitenkin siellä oli täppä, että kutsu. Joo. Mä en nähdä sinua, mutta jospa joku näkee meidät. Mä en nähdä kuin itse vaan, mutta Onpas jännä, koska mulla on niin ylähällä oma kuva ja alahalla teidän kuva. Joo. Näkyy, no niin, näkyykö niin. siellä puhelimella sitten niin kuin kuinka? No eli se näkyy sieltä ihan oikein. No te voitte sieltä luurata, että minkä näköisenä mä täällä huutelen. Joo. Mitä tänne jo tuli jotakin kommenttejakin. Tää niin vauhilla menee. Hyvin. Joo. Hyvä. Hyvin näkyy kaikki. Ja näin pois. Voi että mulla on teille hirveästi kysymyksiä täällä. Oikein niin kihelmöityttää, että mistähän tässä aloittaisi. No. Ja sitten mä oon ruukannut laittaa noille aikaisemmille vieraille, niin mä oon laittanut ennakkoon niitä kysymyksiä, että tietää vähän, että mitä kysytään, mutta ähäkutti mä en teille laittanutkaan. No minä just mietin, että onkohan siellä yhtään kysymystä meille tulossakaan, kun ei ole kuulunut mitään. Joo, mä ajattelin, että pidetään teitä vähän jännityksissä, niin ei ole niin pahoja kysymyksiä, mihin te ette keksisi jotakin vastattavaa. Mutta tosi hyvin kyllä tuli kysymyksiä porukoilta tuolta sosiaalisen median maailmasta. Niin. Mutta aloitetaan, kello on silmässä, eli kello 18, niin aloitetaan ajallaan. Ja saatte ensin kertoa vähän, että mikä on Kinnunen Motorsport. Niin semmoinen vähän, että jos joku ihminen ei ole koskaan kuullutkaan, niin miten te kertoisitte siitä nimestä? Niin. Minähän se puhemies on. Minäkö olen puhemies? No rallitiimi Suomussalamelta ja YouTubeen tehdään videoita ja koetetaan muutenkin olla aktiivisia tuolla somessa. Ja kuvaa. Niin, kuvataan kisoja ja ajetaan jokkista ja rallia ja rallisprinttiä. Ja niin, siinäpä yksinkertaisuudessa. Joo, no siinä oikeastaan tuli niin kuin laajasti ja lyhyesti. Eli teillä on justiin tämä autourheilu aika monipuolisesti ja sitten sen lisäksi tuo kuvaaminen, mikä on ollut viime aikoina kanssa aika isosti teidän hommaa. Ja sitten voisin heti kysyä, että mikä se saa kiertään 30 kissaakin vuodessa. Että te siis käytte ihan oikeasti, niin ei semmoista viikonloppua te että ole jossain. Ja parhaimpinahan te olette niin useammassa paikassa. Että käytte joko itse ajamassa tai kuvaamassa tai. Niin mikä niin se, mistä se into tulee siihen? Niin, sen kun tietäisi. Kai se
Se vaan jotenkin vetää mukaan se autourheilu, että sitä ei malta kotona olla. Mm. Niin, mitä Pasi on mieltä? En tiedä mikä sinäkin, että toi joku sinäkin. Sinähän se keksit, että lähdetään. Niin, sehän tänä vuonna tullut 20 vuotta siitä, kun minä olen ensimmäisen kisan ajanut, niin pikkusen enemmän vissiin aloitettiin. Käytiin jotta kuvailemassa kisoja. Silloin alussa otettiin valokuvia, vaan nykyään on sitten videoja kuvattu. Joo, eli ihan paperikuva-aikaa on aloitettu ja katsoi miten sen Pasi tämän museoesittelyn tai millä nimellä se nyt oli se keräilyhuoneisto siellä, niin siellä oli hienoja vanhoja kuvia aikojen takaa. Kyllä. Mutta siis Pasilla on juhlavuosi sitten, kun 20 vuotta. Niin, joo. Ei jotta jännää tälle vuodelle. Niin. Olisiko se vaikka sitten ne avajaiset sinne vai onko se jo avattu virallisesti se tai mikä se yläkerran huoneisto? Kyllä katsella saapi käydä, kun tullaan vaan käymään. Ei ole niin kummempia avajaisia. Osoitteen kysyy vai milloin on mies kotona. Niin justiis. Hyvä. Ja jos joku ei ole vielä katsonut, niin YouTubesta tosiaan löytyy ensinnäkin teidän kanava Kinnunen Motorsportti ja siellä on tosiaan melko erikoinen kokoelma niin moottoriurheilu liittyen, niin kaikenlaista mielenkiintoista tavaraa ja kannattaa katsoa se video ja sitten sen lisäksi tosiaan jos kiinnostaa aihe, niin sieltä löytyy sitten lisää tiedot. Täällä on tämmöinen kysymys, että mistä vuodesta asti olette käynyt kuvaamassa, niin onko se niin yhtä vanha asia sitten kuin se 20 vuotta? Eli onko se alkanut heti samalla, kun on alkanut tuo Pasilla harrastus muutenkin? Onhan me aiemminkin käyty. Minä olen itse kuvannut 2003 vuonna Iinatissa Jokkiksen SM-kisoissa ekan kerran. Silloin oli 9-vuotias ja valokuvia räpsi ja äiti kävi valokuvaliikkeessä teettämässä sitten filmistä ne kuvat, niin nekin taitaa olla Pasin museossa. Joo. 2003 ja sitten minähän vuonna me olisi ruvettu videoa kuvaamaan. 2005, ainakin minun ensimmäistä kisasta niin on jonkunnäköistä videoa. Sehän kasetille piti siihen aikaan nauhoittaa, niin niitäkin kasetteja meillä on aika paljon. Pitää sitten tietokoneelle niitä laittaa, kun meillä olisi se viuha, millä saapi. Joo. Eli kuvaaminen on alkanut melkein aika lailla sitten heti, kun on alkanut ajaminenkin ja harrastaminen ylipäätään. Aika lailla. Joo. Sitten teitä on 3 henkilöä siellä, niin teillä kaikki on vähän erilaisia ja samanlaisia harrastuksia. Kaikki on motorsportti-ihmisiä ja sitten se kuvaaminenkin onnistuu ilmeisesti, mutta minkälainen on niin kuin sitten 25 kauden ajokalenteri, jos ajatellaan niin kuin jokaisen kohdalta erikseen, että kuka haluaa aloittaa, niin onko suunniteltu 25 kauden niin kuin just ralleja ja joukkista ja sprinttiä tai mitä kaikkia sieltä nyt sitten tulee, niin kuka haluaa avata? Kuka aloittaa? Josko mulla aloittaa, kun mulla maksaa vähiten olla. Aha. Sakun kyyvissä sitä pitää istua ja jokkisautostahan mulla meni syksyllä kone, kun kävi testaamassa, tuli täystuho, niin siihen pitäisi koneet tehdä. Ja sitten se sprinttiauto, mikä mulla on, niin no se on nyt ajokuntoinen, mutta siihen pitäisi putkia laittaa lisää, jos haluaa hamukisoihin mennä. Koko kisoihin, niin sitä katsoa, jos vaikka Happy Beachillä kesällä olisi. Okei. Siinä on kaveri houlu, kun se taas monta vuotta, että vähän pistää autokuntoon. Voisi pitkät käydä katsomassa, kumpi se on nopea. Ja minä se on ollut. Hyvin on mennyt sillä tavalla. Eikö sulla pitänyt nyt joku juhlakisakin ajaa? Niin, se pitäisi pitää joku auto kateella. Ei muuta kuin pelloon Pasi ajan. Niin, siinähän se olisi ihan arvoinen kisa tuommoisen juhlavuoteen, niin käydä siellä vähän päräyttämässä, mutta se on tietenkin, että saako sinne eskortin kuntoon vai mikä auto sinne sitten pitää. Joku millä Opeli ottaa, ennen kuin se on aina kunnossa. Joo. Elikkä no mullahan sitten niin. niin. Mullahan on
sillä lailla osittain suunnitelmat selvät, että tuo pohjoisen rallimestaruussarja, niin sen ajasin ja sitten Jokkiksen puolelta asfalttikunkku, mutta ei ole oikeastaan muuta. Ehkä Pösöllä, jos kävisi jonkun sprintin ajamassa, niin siinähän sitä olisikin alakkuun. Niin, ottahan ne ruukannut Nivalassa käydä, jos siellä on. Mä en tiedä, oliko tänä vuonna sitä sprinttiä, mutta siellä oli se 2-päiväinen on nyt keväällä. No niin. Ja sitten on vielä syksyllä rallikin siellä, niin saa taas ajaa tuotakin väliä yhtenä. No mitäs, mennäänkö Milla sitten jotain ajella? No, kyllähän se mulla on tuolla Jokkisrasen puolella tarkoitus naisten luokkaa niin paljon vaan kuin mahdollista niin ajella. Niin, sähän aika hyvin siellä oot nyt päässyt niin sanotusti ajamisen makkuun. Että... Niin, se aina varmaan että miten saa töistä vapaita, kun harmittavasti aina yleensä lauantaina niin kuin vuorojakin, niin pitää kaikki aina sumplia etukäteen, että saisi vapaaksikin, niin pääsisi edes ajamaan sitten. Sehän se on, että työt haittaa harrastuksia. Mutta ilman töitäkään ei oikeastaan pysty harrastamaan sitten. Tämähän se on. No entäs sitten kuvaushommia, jos ajokausi, niin tuossakin on siis aika paljon, kun te yleensä tiiminä lähette, niin aina sitten, jos yksikään ajaa, niin sitten muut varmaan kuvaa. Niin, kyllä. No sitten kuvausreissujahan, niin eiköhän me joka viikonloppu mennä johonkin, milloin vaan kisat jossain 500 kilsan säteellä on. Niin 500 kilsan? No ei ihan niin kauas. 300 on suunnilleen rajaa, mihin kehtovalla. 300 kilsa on semmoinen, että voi lähteä pienelläkin varoitusajalla, mutta sitten kauempana on tuommoiset, että vähän on harkitumpia reissuja. No joo, ei ihan päiväselti käy sitten. Joo. No semmoista. Mennäänpä kysymyksiä. Palataan sitten takaisin, jos tulee jotakin mieleen, niin uudestaan. Mutta ja kunhan me uskallettaisiin avata tämmöinen aihe. Avataanko me Pasin kanssa tätä aihetta Ford? Niinkö te ette näe mua, niin miten? Ei me näe. Ei oikein tiedä. Mä täällä esittelen hienoa Fordin mukia. On kyllä. Joo, tuolla Millan kännykästä me nähdäänkin. Mulla on tämmönen hieno Fordin muki täällä, niin mähän on tämmönen vanha Fordisti. Eli minut on käännetetty ensin Opelistiksi ja sitten sitä kautta Pemaristiksi, mutta eihän mä siitä Fordismista niin mihinkään pääse. Ja on ollut hirveän mielenkiintoinen seurata Pasin tämmöistä pientä Fordismia. Niin onko siihen joku tarina, mistä se on niin lähtenyt, vai onko se vaan niin tämmöinen ajopuuteoria, että siihen on ajauduttu? No siitä on vähän niin kuin ajautunut, että en osaa sanoa, että mistä se sitten lähti. Ensimmäinen karttani Jokkisauto oli välikoppaekkeri, niin en tiedä, olisiko se siitä lähtenyt. Joo, että se ei tule tämä on jonkunnäköisen alun siitä, että... Joo. No, harmiko te ette nyt näe, mutta katsokaapa sitä Millan puhelimesta, mä vähän esittelen. Joo. Mullakin on tämmöinen pieni kokoelma täällä. Niin nykynuoriso, tai ei voi sanoa, että jonnet ei muista, pitää jo sanoa, että veetit ei tiedä tai jotakin. Niin CD-kotelo niin löytyy Fordin merkillä. Joo. Onko teillä enää CDtä? Ei. Eipä hirveästi kyllä ole. Ja sitten toinenkin muki, mulla on täällä tämmönen hieno Fordi. Mulla on pitänyt tänne oman työhuoneeseen tuoda kaikki Fordin aiheeseen, kun se tuo Sami on Pemaristi. No. Sitten pitää vielä näyttää tämmönen herkkujen herkku. Että on komea. Ensiauto. 2 litran OHC Sierra. Mä ajoin kortinkin tällä ja tää oli pitkään meikäläisen matkassa. Joo. Mutta niin vaan on kuule Pemaristiksi käännytetty. Onneksi kuvat on vielä sen tallissa.
Onneksi ja muistot pysyy Niin. sydämessä aina. No joo. Sitten jos mietitään vähän niin kuin aasinsiltana tähän merkkikysymykseen, niin jos pitäisi valita rallikakkosista Fiesta vai Skoda, niin pystyykö niitä vertailemaan? Tuleeko sinne merkkiuskollisuus vai jos leikitellään ajatuksella, että Fiesta vai Skoda tämmöisiä rallikakkosia, tuleeko siihen mitään kommenttia? No eipä ole tullut tuommoista ajateltua. No kyllä se vuorti on aina vuorti. Taitaa äkkiseltään aika selvä vastaus olla. Onko se tarttunut niin Sakullekin sitten tuo vuortismi? No, kyllä se vähän on yrittänyt tarttua, mutta minä olen koettanut vähän olla vähän kaikki ruokainen niin sanotusti. Joo. Miten se tuo pösö sitten sulla rallihommiin? Oliko sekin vaan semmoinen, että se sattui sitten, sullahan on semmoinen pikkunätti besö. Niin. Tai sehän sattui ihan vaan sopivan hinnan ja sopivan sijainnin mukaan tulemaan. Että se oli kahtelussa, että V1600-luokan auto hommataan ja minä olin töissä, tai leikataan tämä pois. Tämähän ei ole suoraan lähetetty. Ei ole, kukaan ei kuule. Olin tietokoneella ja selasin nettiautoa, niin siellä sattui sopiva pösö olemaan ja sopiva hintainen, niin minä äkkiä juoksin puhelimen ääreen ja laittoin Pasille viestiä, että tässä se olisi, että lähdetäänkö hakemaan. Ja Pasi, että no miksipähän ei. Ja minähän soitin sinne ja sittenhän se haettiin Oulusta se pösö. Ei sen kauempaa tarvinnut sitten. Niin, ei tarvinnut, että No siinä oli vielä semmoinen homma, että kun se oli niinku syksyllä se, kun osti sen auton ja oli, että se keväällä on ensimmäinen ralli täällä meidän kylällä, niin me ensin mietittiin, että me puoliksi ostetaan se auto ja ajetaan puoliksi sillä, että toinen ajaa toisen kisavan. Sitten me, että kun toinen ajaa sen mehtään, niin toinen ei pääsekään ajamaan, niin Saku päätti tähän nostaa yksinään sen. Minä ostin sitten kokonaan itsellesi. No se saattaa olla ihan sitten viksu ratkaisu siihen hätään. Onhan se sekin käynyt sitten se mehtää ajo, mutta No on joskus käynyt. Onhan se sepitetty sitten aina kuntoonkin ja nythän se on oikein laitettu vimpan päälle tähän kauteen, että eikö se nyt oikein ollut niinkö melkein näyttelykuntoinen, mä sanoisin. No kyllä melkein, mutta vielähän tuo Piippolasta pysyy siistinä, että ei käyty kuin yhden kerran kunnolla hangessa. Vielä on siistiä. Joo, otitte vähän Piippolan luntamatkaa sitten sen vähän se, mitä siellä oli. Vähän sen vanhasta tutusta paikasta, niin sieltä otettiin oven väliin lumeet matkaan. No niin. Joo, ja menihän se muutenkin ihan ok tuo Piippolan kisa. Ei tietenkään aivan pokaaleille, mutta ihan aina kauden aloitus on semmoinen vähän. Niin oli. Ja kuitenkin melkein vuosi oli taukoa, kun Suomussalmin rallissa viime talvena viimeksi ajettu, niin ihan hyvästi meni siihen nähden, että taukoa on ollut. Joo. No sitten siirrytäänpä vielä sinne Jokkiksen puolelle, niin tuli tämmöinen kysymys tuolta somesta, että montako jokkisautoa teillä on mennyt läpi, niin kuin teidän kautta tavallaan, kun niitähän ostetaan ja myydään. Niin jos ei nyt ihan semmoista tarkkaa lukua ole, niin onko jotakin semmoista noin summaa tai arviota? Laskepa. Montako kymmentä? Niin. Kesällä tajettiin muistelua, eipä se jäänyt lukuun mieleen, mutta ei mulla ole vähän toistakymmentä autoa ollut. Joku parikymmentä ehkä. Niin huonoja autoja aina ollut, ei kellekään kelevannut. Joo, no se on kyllä just, että noin pitkä jokkisuraa takana, niin se on silleen ihan kohtuullinen määrä kyllä. Okei, no sitten tämmöinenkin kysymys sieltä tuli, että, ja tämä on mun mielestä aivan sairaan hyvä kysymys,
ja muakin kiinnostaa tämä, niin mikä se on paras kisamakkara? Onko löytynyt se semmoinen niin kuin vimpan päälle paras kisamakkara merkki, tai tunnistaako se heti merkin mausta? No, Minä en ainakaan tunnista. minä tunnistan. Tai ainakin luulen tunnistavan. Eihän minä ikinä saa tietoon, että mitä se on loppujen lopuksi ollut, mutta mulla yleensä on joku arvaus, että mitä se on. No. Mutta en tiedä. Eiköhän se joku perus hiilosmakkara ole se perusvarma. Ja pitää olla kunnolla paistunut. Niin, sekin vielä. Pitääkö olla ihan mustaksi asti vai riittääkö se semmoinen rapsakka? Semmoinen kuivaksi kun on mennyt, niin ei tarvitse muuta olla, mutta semmoinen kuiva. Okei. Koska itselle ainakin niin se on semmoinen yksi tärkeimpiä juttuja, kun menee johonkin moottoriurheilutapahtumaan tai melkein mihin vaan, niin se pitää se kisamakkara kyllä saada. Ja se on kylläkin päivä pilalla, jos se on sitten jotakin halapaa poprillia. Siinä menee mulla rajaa. Kyllä. Joo. Sitten tuli tämmöinen kysymys, että tää oli ihan sanasta sannan näin. Heittääkö maestro Pasi kartturin keikkaa muille, mikäli sattuisi olemaan tarvetta ja soittaisi? Niin maestro Pasihan voisi tähän vastata. En tiedä. Riippuuko kuskista? No se voi siitäkin olla vähän kiinni. Joo, että siinä Eikä se tietenkin autohomma on, vaan ei ole tullut ikinä ajateltu, että jonkun muun kyytti voisi lähteä. Niin, että kelepaisi muille kartturille. Tiesilmaa on kehuttu, että kun se oikein mennyt vähän tuolla muun välillä. Ja ei vissi ole ihan semmoinen tiesi, niin kuin pitäisi olla. Ja vasen ja oikein mennyt sekaisin ainakin etään. On se vissiin muuttaa vikava. Hyvin on selvitty. Niin ei ole vielä minun takia ajettu mehtää, vaan on niitä karttureita. Niin justi, että terveisiä kysyjälle, mutta en tiedä mikä siinä oli sitten ideana takana, tykkääkö se muuten tyylistä tai haluaako se jännitystä sitten elämään, mutta tämmöinen kysymys siellä tosiaan oli. No sitten kysymys, että ootteko ämmänsaarelaisia vai suomussalmelaisia ja mikä tausta tähän juttuun on? Tehän asutte kai virallisesti niin kuin Suomussalmella, mutta mikä Ämmänsaari sitten on? No Ämmänsaarihan on tuo Suomussalmen keskustan alue. Suomussalmella asutaan, jos oikein tarkkoja ollaan, mutta puhutaan, että asutaan Ämmässä, eli Ämmänsaaressa. Mutta niin. jos tarkkoja ollaan, niin Suomussalmella. No onko se joku vanha nimitys se Ämmänsaari vai onko se vaan sen Joo, sehän Suomussalmihan oli ennen Ämmänsaari. Niin. En muista mikä vuosi se on, kun on vaihtunut, mutta kuitenkin keskusta-alue on vielä Ämmänsaari nimellä. Joo, ja se puhekielessä kulkee edelleen. Niin, ja puhutaan nimenomaan Ämmästä, että mennään Ämmään ja lähdetään Ämmästä. Ja se on jäänyt puheisiin. No niinpä, joo. Kyllä. No hei, sitten mua kiinnostaisi vähän tuo Millan mokkeura. Eli sähän oot vähän ollut maalivahtinakin joskus jääkiekossa, niin mitä sille uralle kuuluu? Onko se haudattu vai onko se edelleen voimissaan? Edelleen minä siellä reeneissä käyn, mutta nyt ei ole vaan noita turnauksia ollut, niin ei ole sitten niissä päässyt pelailemaan. Joka viikko on treenit. Niin just, että jos vapaa-ajan ongelmia sitten tulee, niin Niin, jos ei ole kisoja, niin menee sitten pelaamaan. Niin, kyllä. No mutta siinä on monenlaista harrastusta sitten, kun kuvaa ja ajaa jokista ja mokkehommia. Kyllä. No sitten tuolla teidän somessa aina välillä vilahtaa semmoinen innikoira. Niin minkä ikäinen se inni on? Käy meidän. Otetaan innikin mukaan. Niin.
Saa vastata itse kysymyksiin. Niin. Minun mielestä se on 7 vuotta, mutta katsotaan kohta oikea vastaus. Joo. No niin. Inni pääsee Insta-live. Katoppa tuolla on. Voi Tuolla. että. Kato tuolla. Suoraan unille. Niin, Raukka herätettiin iltapäivän nokoosin. Minkä ikäinen se on? Niin. 7 vuotta. No niin. Muisti oikein. Tänä vuonna täyttää 8. Joo, mutta ihan on päässyt semmoista jo aikuisen ikään, että ei ole enää pikkuinen. Joo. Onko se jonkun tietyn rotuinen tai onko se... Se on lammaskoira. Jäänyt vähän pieneksi, niin se on tämmöinen mini-versio. Joo, mutta viihtyy hirveän hyvin nytkin tuolla Piippolassa, niin eihän se perinnöstä hirveästi tiedä, eikä sillä lailla, että hyvin kulkee mukana reissut. Ja... Niin, yritetty totuuttaa sitä, että Niin. kyllähän se välillä yrittää komentaa niitä autoja, mutta ei se haittaa, kun siellä on ääntä muutenkin. Niin onkin, joo. Ja eikä se nyt vaikuttanut olevan mitenkään, ihan semmoinen utelia oloinen siinä, kun kattusjunossakin katsoin Piippolassa, että siellä se tutkaili ja ihmetteli ja meni teidän kanssa, niin kuin kaikki muukin. No mitähän sitten vielä täältä? Sitten mulla on täällä lukee tämmöinen kuin someet ja fanituotemyynti. Ja teillähän onkin nyt siellä, onko nämä uusimmat paijat, mitä teillä on myynnissä nyt, niin kertokaapa vähän siitä ja minkälainen juttu ja mistä niitä saapi. No niitähän saa bytes.fi kautta Tupekauppa osoitteesta ja mitä? Perushupparia ja pitkähihaista paettaa ja teepaettaa ja lippalakkia ja pipoa ja kahvimukia ja mitä muuta. Ei muuta. Lippiksiä eri mallisia löytyy, niin uuden yhteistyökumppanin kanssa laitettiin tämmöinen homma pyörimään, että saadaan vähän tukea sitä kautta ja näkyvyyttä tietenkin ja yhteistyökumppani saa sitten meiltä näkyvyyttä. Molemmat hyötyy ja eikö nämä ihan hienot ole? No on. Ja minusta tuo värimaailma on tosi niin kuin istuvat nyt, että siellä Pasin museollahan näkyy niitä teidän entisiä versioitakin, mutta tuohan on tosi hieno nyt. Kyllä. Tästä on haettu vähän sitä logoa ja väritystä ja muuta vuosien varrella. Logo on teetetty ja eiköhän me tällä logolla mennä nyt ainakin vähän aikaa. Tuskin ihan heti vaihdetaan pois. Sen verran on kuitenkin jo tullut varmaan ihmisille tutuksi tämä logo, että kun ne näkee tämän, niin tietää, että mistä on kyse ja ketä sillä menee. Joo. No täällä kommenteissa AP-pihku kysyi, että joko Pasilta kysyttiin, että heittääkö kartturihommia, niin kyllä kysyttiin ja mitä se Pasi oli vähän sitä mieltä, että ehkä ei, mutta ei ollut semmoinen selkeä eikä. Ikinä ei pidä sanoa, että ei. No sekin on totta. Miten sitten, jos ootteko te kokeillut ajaa sillä lailla, että Pasi ajaa ja Saku lukee nuotteja, niin ootteko te sillä lailla reenannut tai meinannut sitten vaihtaa ikää? Ei ole koskaan kokeiltu silleen. Pasi on ainoastaan, ootkohan sinä jonkun 2 kierrosta ajanut pösöllä Jokkisaralla ja en ole ikinä ollut, itse asiassa en ole ikinä ollut Pasin kyyvissä, kun Pasi ajaa kilpa-autolla. Se on vielä ihan täysin kokemus. Täytyy laittaa toinen penkki ekkeriin ja aidolla ajamassa. Tämä on ihan selvä asia, että näinhän sitä pitää tehdä. Sehän minä kävin viime kesänä Ilonmäen Mikan
kartturina, niin minä olin elämäni ensimmäistä kertaa kilpa-auton kyyvissä ylipäätänsä. Olithan ne minun kyyvissä. Ai, on mä No, ollut sprintti, mutta rallissa eka kerta. En mä muistanut sitä, että sinä oli Nivalassa. Milloin olen ajanut Nivalassa sprinttiä? Silloin minä olin kyyvissä. Ei ollut niin mielenpainuvaa. Ei se ollut niin hurjaa, että olisi jäänyt mieleen. En niin. muista. Joo, sprintissä ei ihan niin paljon vauhdit ehkä kasva, mutta onhan sekin melkoista vääntämistä. Mm. Jaa, sehän on sitten vielä tosiaan nyt pitää panna mietintämyssyyn, että jos sinne eskorttiin sitten saisi rakenneltua se pelkäjän paikankin. Niin. Mm. Onko se eskortti niin kuin täysin vaan tuommoinen sprinttivehe vai mikä, tai montako eskorttia sulla loppuselti nyt on siellä, Pasi? No ei mulla ole kuin se jokkisauto ja sitten se niin sanottu rinttiauto. Se on vanha ralliauto, vaan minä en ole ajanut muuta kuin rinttiä sillä. Niin. Mutta siihen, nyt kun tehtiin uudet sähköt siihen, niin jätettiin valotkin, että jos sitä joskus vaikka ajaisi jonkun rallisille. Se on pitkässä kuusessa. Joo, mutta samahan se nyt on jättää ja tehdä sitten tavallaan kerralla sillä ajatuksella, että se olisi mahdollista. Niin. On niin paljon noita projekteja sitten ollut siinä, kun on ollut se pösönlaitto ja sitten jokisautoihin aina jotain ja sitten se eskortin laitto on ollut vissiin semmoinen vähän pidempi projekti. Niin on. Monivuotinen homma. Niin. Vaan nyt on kuitenkin ajokunnossa, kun sitä ei ole monta vuotta joutunut ottamaan, että se ajokunnossa on. No se eikö se ollut melkoinen ilo ja onnenpäivä, kun se pärähti No käyntiin? oli. Ja nyt kun on uudet sähköt, niin se toimii lämpimänä. No niinpä. No mitäs se sitten se toinen, mistä meni se moottori, niin onko sitä nyt sitten niin kuin mietitty, että tai katsottu, että mitä kaikkea, jos siellä on täystuho, niin onko se tehtävissä niin kuin mitenkään? No, saattaa olla, että kun männä yhden vaihtaa, niin saapi alkaa kerran siitä, mutta kansi meni ihan entiseksi. Joo. Minä pukkasin mansikkamaallisen ottamaan kesää, että pitää ensi kesänä koittaa katsella siihen osien. Joo. Saako tuommoisia vielä hyvin, ja just jotakin kantta tai tuommoisia, niin saako niitä niin kohtuudella tai sanotaanko, että tämmöisellä niin tavallisten ihmisten lompakolla vai löytyykö niitä ylipäätään? Näkyy niitä Facebookissa joskus olevan myynnissä. Niin, miten se kävi niille sinun OHC-kansille ja muille? No, ne tuli tuossa 2-3 vuotta sitten myyttä, kun minä en aikonut enää jokkista ajaa. Voi ei! Se mieli muuttuu. Pasi pisti kaikki OHC-osat pois, että ei enää jokkista, niin 2 vuoden päästä oli OHC-jokkisauto pihassa. Just näin. No se on justiin näin, että kun mitään ei kärsisi myyä, mutta kun sitten niitä kertyy niin välillä kauheasti, että pitäisi luopuakin. Ja sitten kun menet jotain myymään, niin sehän on varma, että tuleekin taas. No vaan onneksi sinne museoon taltioiltu nyt kuitenkin aika monenlaista juttua, että sieltä löytyy niitä asioita, mitä ei ole pois heitetty. Sieltä sitten tullut paljon muistoja, kun katsellaan niitä kaikkea, niin sillä jos joku tulee katselemaan museoa, niin saattaa juttua tulla, kun alkaa muistaa asioita, mitä on missäkin kisassa tapahtunut ja muuta. Niinpä. Niin. Sitten vielä puhuttiin tuosta Vanin-tuotekaupasta äsken ja mä mietin, että pystyisikö joku teistä kirjoittaa sen linkin tuonne kommentteihin vielä, niin saapi sieltä sitten kahtua vielä tarkemmin nuo. Toki sitten aasinsiltana vielä siihen teidän someihin, niin mitä kaikkia someja teiltä löytyy ja missä teitä kannattaa seurata ja tämän tyyppisiä juttuja vielä siihen. Ja sieltähän löytyy sitten lisää linkkejä varmaan niistä teidän someilta. No, YouTube, Facebook ja Instagrami. Vielä ei ole TikTokissa ruvettu tanssimaan, mutta ehkä joku päivä vielä sekin pitää tehdä. Mutta Instagramiinhan me päivitetään aika paljon story-osioon varsinkin.
Ja YouTube ja Instagrami on semmoiset oikeastaan ainakin omat suosikit. Facebook on semmoinen ehkä vähän suosioa jo menettänyt, mutta kuitenkin sinnekin ihan samalla lailla tulee päivitettyä kaikkia juttuja. Ja ne löytyy sillä Kinnunen Motorsport-nimellä kaikista noista. Kaikissa on sama nimi, Kinnunen Motorsportti, niin Joo. samalla nimellä löytyy. Ja siellä YouTuben puolella, niin siellähän on tosiaan noita kisakoosteita ja sitten te teette niin tämmöistä videoblogia, eli kuvatte sitten näitä autorakenteluja ja kisareissuja ja mitä kaikkea milloinkin. Niin, se kisakoosteita tai tilannekoosteitahan me on kuvattu iät ja ajat sinne, mutta 2020 kun toinen ralli ajettiin, niin siitä lähtien on tehty sitten vlogeja. En tiedä mistä se keksittiin, että tehdään kisareissuvideo, mutta se vissiin jostakin juolahti mieleen, että tehdäänpä semmoinen. Ja sitten tuli kehuja, että tämä oli hyvä video, niin tehtiinpä sitten seuraavastakin ja sen jälkeen on tehty joka reissusta, että siitäpä se sitten lähti. Joo, meillä on aika lailla samaan mittainen historia siinä mielessä just, että minäkin aloitin rallia silloin 2019 ja 2020 ja sitten tehty myös noita videoblogeja, eli samantyyppistä juttua tuonne YouTubeen Luntti Motorsporttina ja se on kyllä tavallaan sillä itsellekin jää sitten muisto, että missä on ollut ja mitä ja kun eihän nyt enää menee kisat ja paikat ja tapahtumat sekaisin ja vuodet unohtuu ja kaikkia. Voi itse katsoa, että ai mehän ollaan oltu tuolla. Kyllä. Ei se tosiaan itselläkin, vaikka me on tehty vasta 5 vuotta, tai itse asiassa 4 vuotta noita videoita, niin ei niitä kyllä muista niitä reissuja. Sieltä jos jotain videoa rupeaa katsomaan parin vuoden takaa, niin ei kyllä muista tosiaan, että mitä siellä on tapahtunut, mutta hyvä kun tekee noita videoita, niin muistuu sitten aina mieleen, että mitä kaikkea on tapahtunut. Totta. Mutta ei muuta kuin teidänkin se YouTube-kanava, niin sehän kannattaa tilata. Se on ilmainen homma ja sitten siitä on kuitenkin teille hyötyä ja sitten sieltä kun painaa vielä kellonkuva, niin tulee aina muistutus, kun tulee uusi video. Niin Kinnunen Motorsportti sieltä tilaukseen ja Luntti Motorsportti kans, jos ei vielä ole, niin laittakaa YouTubesta tilaukseen. Kyllä. Mä tässä katson, että nyt on aika lailla käyty niin suurin piirtein noita kysymyksiä läpi. Onko teillä jotain aihetta mielessä, mistä haluaisitte poristaa tai kysyä tai kertoa tai lähettää terveisiä? Jaa. Onko meillä mitään? Ei vissi ole kellään mitään asiaa. Innikin on ihan hiljaa. Se nukahti. Mekään ei mitään supliikkeja ihmisiä olla oikeastaan. Kaikki ollaan niin ujoja koko kolmikko, että ei silleen tule ylimääräisiä höpötettyä yleensä. Mutta tuo on kuitenkin jännä justi, että vaikka niin ujostuttaa, niin sitten kuitenkin pystyy videoita ja niitä juttuja tekemään. Niin, mutta sekin on, kyllä siihenkin oppii ja tottuu. Monista eikä alkuun, mutta kyllä siihen jotenkin oppii, siihen kameralle puhumisenkin. Joskus on helpompikin puhua kameralle kuin yllekin suoraan. Täällä tuli kommentti, että kiitokset yhteistyökumppaneille aina kun mahdollista. Niin luetellaan nyt sitten yhteistyökumppaneita, ainakin semmoisia, mitä nyt on isompia tässä, niin ei muuta kuin antaa tulla mitä muistaa sieltä. No Bytes.fi ehdottomasti fanituotteet myyviä. Sitten no K-Supermarket Suomussalmihan meillä on ollut nyt pitkään sponsorina tuossa ja
erää 24, Kuutamokeikat, Kainuun Kuutamokeikat on ollut kans mukana. Se on ollut varmaan pisimpään. Se on ollut meidän mukana jokkisjuttuissakin ennen rallihommia. Ja Mitä se Kuutamokeikat tekee? no, Mikä firma se on? Avaatkaapa vähän. mitähän lyhyesti sanoisi, kun Ne tekee kaikki. jos kaiken kertoo mitä ne tekee, niin menee ilta, mutta lyhyesti niin Talkkarihommia ja muuttohommia ja oikeastaan kaikkea, missä voi ihmisiä auttaa, niin kaikkea semmoisia lumitöitä. Minäkin olen ollut Kuutamokeikolla 1 kuukauden töissä nuorena poikana, niin lumitöitä tein ja polttopuita vein asiakkaille ja joulukuusia vein asiakkaille. Se oli joulukuuta, kun minä olin siellä töissä ja mitähän muuta siinä oli sitten. Kaiken näköistä. Kuutamokeikat tekee kaikkea mitä. Niillä on semmoinen matkamuistomyymälä tuossa kylällä ja sitten tuon Kuusamon päin kun mennään, niin siellä on se Hiljarin kanssa se, missä ne heinäpäät on pellolla, niin se niittykahvila on siinä Kuutamokeikkoa. Okei. No entäs erää 24, niin sehän löytyy täältä Oulaisten kulumilta. No se on sitten tullut vähän sen kautta, kun Ilonmäen Mikan kavereita ollaan. Sekin on oma tarinansa, että miten me ollaan sen kavereita, mutta siitähän se lähti, kun Mikan kanssa aloitettiin yhtä aikaa jokkis, niin sitä sitten kun samassa kisossa monesti oltiin, niin sitä sitten vaan jotenkin tutustuttiin. Joo, ja erää 24 on tosiaan, onko sillä vaatteesta vaellukseen jotakin sen tyyppistä tuotetta myynnissä? Niin, ulkoiluvaatetta. Ja kalastusvehkeitä on jonkun. Oletteko te kalastanut muuten, Ikke? No Pilikillä ainakin. On me Pasi on enempi ollut. Minähän kävin toisessa päivänä Hossassa, niin kahdesti kävi lohi sanomassa Reijälle, että en jaksa tulla ylös. Ei saanut kalaa, vaan lähellä oli. Joo. Pitää talven mittaan käydä vielä uudestaan. Siellä jää kantaa hyvin kuitenkin. On sitä melko paljon. Mahtaa 40 senttiä ainakin ollut. Täällähän oli niin lauhaa, että meni aika heikoksi kaikki, mutta kylläpä ne varmaan taas tuosta pakastuu. Meillä on 40 senttiä jäätä ja varmaan kohta 40 senttiä luntakin. Oi, että ihanaa. Ihan täys talvi on täällä. No niin. Niin täällä on kysymys, tuleeko Kinnuset ensi kesänä Kuusamoon Jokkisrasen SM-kisoja kuvaamaan vai ajamaan? Oletus, että varmaan meette, mutta kumpi ja No, eiköhän se ole sekä, että jos kukahan meistä nyt sitten ajaa, varmaan ainakin Milla. Ja jos Milla ajaa, niin silloin minä olen huoltomiehenä ja Pasi kuvaa, mutta jos minä ajan sitten Milla on huoltomiehenä ja Pasi kuvaa, ja jos Pasi ajaa, niin minä olen huoltomiehenä ja Milla kuvaa. Aina laitetaan yksi kuvaamaan penkalle ja yksi on huoltomiehenä ja yksi ajaa. Hyvä. No Tassumäki Motorsport, eli Mika siellä kommentoitteekin varmaan, että kaikkea metsästykseen, kalastukseen, retkeilyyn, ulkoiluun, polkujuoksuun löytyy erä24.fi, mutta ei aseita ja ammuksia, mutta muuten aika laaja kirjo. No sitten on vielä, että mikä on Pasin isoin kala ja ei saa valehella. No viime talvena tuli Hossasta lohi Pilikillä. Se oli 2,5 kiloa, niin se on iso, mitä on Hossasta saanut, vaan olisiko hauki joku 3-kiloinen ja pikkusen vajaa kiloinen ahve on vissiin isoin. No ne on aivan kunnon kokoisia vonkaleita. Minä voin pistää paremmaksi. Minä olen saanut 6,5 kiloisen hauen. Herranen aika. Ei saanut valehella. Virvelilläkö nää sen sai?
Virvelillä. Mä luulin, että se jäi pohjaan kiinni, mutta ei sitä tulikin kalaa. Kauja. Oliko se aloittelijan tuuria vai ihan taidolla? Sekä että. Meleekö ne? No vaan se on sitten varmaan, onko se teidän porukan iso vai vissiin? Niin se varmaan on. Olen minä tuulastamalla saanut aika iso hauve, mutta ei tullut punnittua. Mutta kun mitattiin, niin tätä oli silloin meinannut, että ainakin 5 kiloinen oli, vaan ei ole punnittu, niin en tiedä yhtään paljon se paino. Joo. No hei, jatketaan vielä muutama sananen, jos niitä oli niitä sponsoreita, semmoisia, mitä vielä mainitaan. Ja tässä vähän harhautui tämä keskustelu, mutta ei se haittaa. No hitsaus- ja korjauspalvelu Seppänen on tuossa vanhan Nesteen tiloissa. Siellä on käyty huoltoautoa korjuuttamassa ja jokkisautoa hitsuuttamassa ja kärryäkin on käytetty korjuulla siinä. Ja Minä olen teettänyt Sakulle joululahjan siellä, rengastelineen. Ja niin, mulla on transporterissa rengasteline ja se oli lahjana millalta silloin ja sen teki hitsaus- ja korjauspalvelu Seppänen. Ja no sitten Ylä-Kainuun vesi ja lämpö on tuossa Hanakoilla. Se on ollut kans useamman vuoden nyt mukana ja Uusitalo on ollut nyt no Fiatin haasteista asti on ollut mukana. Silloin lähti mukaan ja No stop. Ennen kuin jatketaan, niin mikä on Fiat-haaste? Nyt saat kertoa siitä. no se milloinhan se oli? 2023 keväällä, niin menin yhdellä tallivideolla sanomaan, että miten hän kävisi, jos minä ja Pasi oltaisiin samalla viivalla Fiateilla. Ja niin, Jokkiksen puolella nimenomaan. Ja minä en ole ajanut ikinä ennen Fiatilla. Pasilla siitä oli mitä siitä oli, melkein 15 vuotta. Ja sitten ollut, kun minun ensimmäinen jokkisauto oli 8-pätkä Fiat 2005. Ja minä oikein paljon sillä ajellut. On tosiaan, niin sitten tuli kommentti, että no ehdottomasti ihan te suoritatte tämmöisen Fiatin haasteen. Ja sitten käytiin Jokkiskisoista ostamassa molemmille 8-pätkä Fiatit ja ajettiin oulaisten Irvan radalla 2023 syksyllä ja laitettiin mikä se on? Panokseksi, ei tavoitteeksi, vaan panokseksi, niin että se kumpi häviää, niin siltä leikataan pääkaljuksi ja joutuu kasvattamaan partaa loppuvuoden. Ja sittenhän Pasi hävisi sen haasteen ja sitten Pasille tuli niin paljon kehuja tuosta parrasta, että se on vieläkin silleen. On pitänyt jo monesti liikata. Joo. No se oli aika hauska. Sillä oltiin ihan lehen kannessakin Ylä-Kainuusta ja muuta. Niin se oli ihan hauska haaste ja moni on sanonut, että pitäisi jotain esimerkiksi etuvetohaastetta tai jotain muuta ottaa tuossa Jokkiksessa vielä, mutta ei ole vielä otettu, mutta eiköhän me vielä joku päivä jotakin keksitä. Kyllä, ehdottomasti. Ja jos jollakin on hyvä idea haasteeseen, niin kannattaa nakata. Ei koskaan tiedä, milloin se nappaa sitten. Näin. No sitten jatketaan vielä. Siellä varmaan oli jotakin nimiä lisää, niin yhteistyökumppaneita. Niin... No Kainuun Koivu on sitten toimittaa klapeja tässä Kainuun alueella ja mitäs muuta? Kuka me on unohtanut? Piantama Oy, Marjajalostamo ja oliko muuta? Vanhemmat. Meidän vanhemmat ja Millan vanhemmat on sitten menossa mukana. Nehän
ne monesti joutuu sekaavuun näihin hommiin tavalla tai toisella. Näin. Hyvä, mutta siitä tuli pitkä litania jo. Meinasitko vielä jotakin sanoa, kun puhuin päällä? No meinasin semmoisen laukasta, että ei ole kuitenkaan vanhemmilta tullut tuo harrastus, että ihan on Pasin keksimä homma on. Tämä, että on lähdetty autourheiluun sekaantumaan. Niin. Onko se joku, siis Pasi oli vaan ihan niin itsekseen lähtenyt johonkin kissoihin vai miten sitä? Se on hirveä kynnys lähteä, jos ei kukaan kaveri tai suku tai vanhemmat harrasta, niin tuntuu, että miten sitä ajavuukin, että tämä on silleen erilainen tarina Pasi. Kun ei mullakaan ketään tuttuja ollut, että ketkä olisi ajanut eikä sukulaisia, niin se vaan pikkupoikana alkoi jokkiskin kiinnosti niin paljon, että se sitten, olikohan minä 15 vai 16, kun olisin saanut niin nuorten luokassa jään puolesta ajaa, niin minä ajattelin, että ostapa jokkisauto, niin se sanoi, että osta sitten itse kun olet töissä. Niin. Minä sitten ensimmäiseen työpaikkaan menin ja siinä vuoden 2 oli töitä tehnyt, niin sitten minä, että no pitää katse ostaa jokkisauto. Ja 20-vuotiaana muistaakseni ostin ensimmäisen jokkisauton. Siitä se sitten lähti. Joo. Tuo AP kommentoi, että hyvä, että Pasiveli veti porukan mukaan ralliin. Onko se ollut hyvä? Niin, en tiedä. En tiedä, mitä tässä harrastaisin, jos ei olisi Pasi keksinyt, että autourheiluhommiin pitää ruveta. Niin. On sitä huonompia harrastuksessa. Se on kyllä ihan totta. Ja minusta moottoriurheilussa on ainakin tuolla näissä meidänkin piireissä, mitä on pyöritty, niin siellä on se semmoinen porukkahenki kyllä ihan äärettömän hyvää. Ja aina saa apuja ja kehtaa kysyä ja morjestellaan. Ja semmoinen rento meininki tuolla kilpailupaikoilla. Vaikka siellä vähän jännitetään ja välillä saattaa mennä hermokkin, mutta niin ylipäätään niin porukka on kuitenkin mukavaa. Kyllä. Tällä tuli tämmöinen kysymys, että minkä alan töissä Milla, Pasi ja Saku ovat? Mitä aloja teiltä löytyy sieltä ammattiosaamista? No, kuka alo? Milla alo? Naiset ensin. Minähän olen farmaseutti. Minä olen apteekissa töissä siellä. Myyn pillereitä asiakkaille. Joo. Ja minä olen marjajalostamolla Kiantamalla töissä ja enimmäkseen minä olen pakkaushommissa, eli pakasten marjaa pakkaan enimmäkseen, mutta varastohommia ja tuotantohommia, laadun tarkkailua ja muuta teen, että tehashommissa. Niin, että kun kaupasta hakee puolukkaa, niin ei tiedä, vaikka se olisi minun pakkaama. Niin, todennäköisesti on, että eipä siellä montaa merkkiä olekaan valikoimissa, niin siellä saattaa olla meikäläisen pakkaamaa pakasten marjaa pakasten altaassa. No niin. No minä olen tuossa kondensaattoritehtaalla niin laitosmiehenä ollut nyt muutaman vuoden. 19 vuotta minä olen siinä töissä ollut, mutta laitosmiehen hommia on jonkun 3-4 vuotta vissiin tehnyt. Joo. Siitä on niin harrastuksesta on vähän ehkä ollut joku siellä mitä vehkeitä rasvaa, niin ei ole niin peukalo keskellä kämmentä, kun jotta alkaa purkaa sillä, että missä se vika on. Niin. Joo, että sillä lailla on harrastuksesta ollut hyötyä töihin. Ei ole mennyt jokkisauton rassaamiset hukkaan. Niin. Joo, ei tiedä ikään, että minkälaisia erikoistilanteita tulee. Ei löydy aina ratkaisua mistään oppikirjasta tuommoisia. Mikä on kondensaattoritehas? Siis tehdäänkö siellä ihan kaikenlaisia kondensaattoreita? Joo. Vai? Otetaan. Niitä mitä piirilevyistä löytyy, niin lukkokohan niissä evoksi. Se oli ennen evoksi, vaan nykyään vähän se kementti on, niin jos evoksi lukkoo, niin saattaa olla, että se on minun tekijä. Niin justiinsa. No enpä ajatellutkaan, että tuommoinenkin tehas löytyy sieltä teiltä päin. Se on meidän kylän isoin työllistäjä. Siellä on 200 ihmistä töissä. Oho, joo. Ja nyt kun maailman tilanne on tämmöinen, niin mulla on ensi viikolla pakkolomaa, että
jouttaa vaikka autoja rassailemaan, kun niin kovia pakkasia on ja kylmä talli, niin saa nähdä, että jaksako tehdä muuta kuin uuneen lämmittää. Jaa, sinne kun on luvattu kovia pakkasia. No 20 on vissiin tiistaina. No onhan se aika rapsakka, sillä jos pitäisi jotakin tosiaan näprätä, niin Mm-hmm. jakoaukoja. Työkalut kuurassa, niin ei kauheasti houkuttele. No ei kyllä. Joo. Teillä on kuitenkin se talli pysynyt vielä tuommoisena niin harrastelijatallina justiin, että se on, ei ole vielä niin siihen. Ei ole lämmintä tallia edes vielä. Ihan on pukin vanha autotalli, missä Pasilon luovuttaa. Kyllä. Vaan ihmeitähän siellä on tehty melkoisia remontteja. Ja... Ei. Meillä alkaa tulla tunti täyteen. Nyt on viimeiset hetket, jos siellä olette linjoilla joku ja haluatte vielä kysyä jotain. Tai sitten jos teillä tulee siellä mieleen jotakin sanottavaa tai kysyttävää. AP kommentoi Donate Go lämmittimeen polttoainetta, niin pääsee Pasi viikoksi talliin. No ei, joku varmaan poltsaa teille sitten polttoainetta, niin sittenhän se on. Saadaan kontsaa taas live tuonne YouTubeen. Näin, kyllä. Huomenna olisi tarkoitus käydä Aitolla pösöllä vähän ajelemassa, niin saattaa mutta siellä, jos joku innostuu vilimmiä ottamaan. Jos muistaa kuvata, niin huomenna käydään vähän pössöä kokeilemassa, että pystyy tuntumaan. Niinpä. Mikä teillä on seuraava kisa? No, en nyt ihan varmaksi lupaa, mutta vähän on suunnitellut, että Tornioon lähdetään seuraavana ajamaan. Joo. Siinä on Kontiolahtihan siinä on aika lähellä, niin siinähän ei joku viikko väliä ja Kontiolahdelle on majoitukset ja kaikki hommattu, mutta jos ei Kontiolahdelle pääse ajamaan, niin mennään kuvaamaan. Että käydään Torniossa ajamassa ja jos auto jää ehjäksi, niin sitten Kontiolahdelle. Aivan. Eli tätä pohjoisen hamusarjaa sitten aina kierrätte pösöllä. Se on niinku päätähtäimessä tällä kaudella. Kyllä. Minä ilmoittauduin vielä viime minuutilla Keuruulle, mutta mulla on tällä hetkellä semmoinen tilanne, että mun kartturilla olikin työvuoro ja se on vähän jännitysmomentti, että saako se sitä vaihdettua, jos ei, niin mun taisi jostakin saada Keuruulle ensi lauantaiksi sitten kartturi, että en tiedä, rupesin tässä miettimään, että oli kyllä millalla ensi lauantana työvuoro. Ei oo. Lähtee kyytiin. Mitä? Eikö se takia pitänyt lähteä? Niin, Posihan se oli tässä se kartturi. Aivan, minä jo unohdin, että sehän se teistä oli se kartanlukija, joka muistaa oikean ja vasemman ja miten se Pitäisi olla ratti aina käsissä tuossa pätkällä, niin näkisi, että kumpi se on vasen ja kumpi oikea. Niin, ja panna vielä Volvon merkki siihen. Täällä Maria Holappa kommentoi, jokkiskisoja innolla odotellaan Kari ja Maria Ylikiimingistä. Ja Keijo kommentoi, että täällä hän olisi lähdössä mulle kyyttiin ja AP mennessä Milla kyytiin ehdottomasti. Joo. No, katsotaan, ei voi koskaan tietää mitä tapahtuu. Mutta senhän sitten Vilimiltä näkee jälkikäteen. Näin. Kyllä. Ei mitään, aletaan. Me ollaan valmiita. Kylläkään me aika valmiita ollaan. Aika valmiita taitaa olla. No sekin. Sunnuntai-ilta ja huomenna taas arkinen airus alakkaan. Näin. Ei muuta kuin saunaan lähtee ja iltapalalle ja nukkumaan ja aamulla sitten töihin. Kyllä. Minä kiitän isosti ja terveisiä ja tutuille ja kaikille, ketkä ovat täällä linjoilla. Kiitos katsojille ja kommentoitsijoille. Ja livet jatkuu ja onko mitään aavistusta, kuka olisi ensi sunnuntain vieras? Onko Kinnusen porukalla siellä villiä veikkausta? Minä veikkaan sitä Reettoa. Hämäläistä.
Eikö se ollut siellä ehdotuksissa? Oli. Täällä on ehdotettu. Mm. En tiedä. Kyllä siellä joku parempi kuin me. No hei, kuka on parempi? Kaikki tietää, että Kinnunen Motorsport, Suomussalmi ja moottoriurheilu. Se on kainuulaista vaatimattomuutta meillä, että ei meidän takia tarvi. Ei mun takia tarvitse kahvia keittää. Me ei saa kuinka edes osata juu. Me ei edes juua kahvia onneksi. Joo. Itse asiassa Milla osuu täysin oikeaan, eli paljastetaan se tässä nyt. Eli Reetta Hämäläinen on ensi sunnuntai live-vieras ja mä laitan siitä vielä tarinoihin lisää infoa. Ja mä olin todella otettu, että Reetta siihen lupautui. Niin muistakaa laittaa hyviä kysymyksiä. Jos teilläkin tulee kysymyksiä, niin mä kakkaan sitten tuonne kysymysbokseihin. Niin, tai vaikka viestilläkin voi laittaa. Mutta ei Kyllä. muuta kuin puhuinko päälle taas. Et puhunut. Täällä vielä Tassumäki Motorsport. Voisi olla Kinnunen Motorsport Suonenjoelta, niin kuin vauhdin maailmassa luki. Ei me sitä enää muistella. Ensi kerralla se on siellä vauhdin maailmassakin oikein se teidän paikkakunta. Kyllä se ensi kerta tulee ja kyllähän ne tekee teistä varmasti vielä juttua sinne. No, katsotaan. Mutta ei mitään, niin illan jatkoja ja palataan asiaan. Jep. Joo. Moro. Moikka! No. Moikka.